Tervetuloa vuoden 2017 jaksojen pariin. Toivottavasti viihdytte. Kattokaa mikä auringonlasku. Helvetti. Wow. Tää on varmaan tulossa jotain tehdasaluetta, mä luulisin. Voi kyllä ihan selvästi tehtävä, ei ole mitään asuntaloja. Tai en tiedä, joskus on sellainen, että saattaa päässä olla jonkun asunto. Ei, kyllä toi on. Kyllä toi on ihan selvästi. Kyllä toi on ihan selvästi. On se ihan selvästi. Selvästi on ihan. Köppärö kaunis. Tossa. Ei sinä. Dyrdyrdyrdy. Thank you.
Tää saatana mitä kyttäilyä. Ai ihmiset pitää, niinku ei ikinä olisi nähnyt koita videokuvata. Toi mua niinku pistää vihaks toi tommonen, kun kuvaa jotakin, niin saatana ne kattoo niinku ensi ikinä perkeleen nähnyt. Täältä saa komeita kuvia. Vertele ei asento. Eikö olis perkele ikinä nähnyt, että videokuvat on? Saatanan kusipäät. Vittaa tommonen saatanan. Saatanan kyylääminen. Metsään haluat mennä nyt sä. Helvetti, mä ihmettelin mikä helvetin ukko tuossa, mutta tuohon puu kaatunut. Tuossa